始まりました。よろしくお願いします。ピアノ本番舞台上のツアーの本番だったらメガベースでブルーシュピーのボールマウイスとお伺いしますこのままにもコメントでやるよしもらったさんのオーレクイエクネゴティアクラよしヘッションがスプリカマンコーラドリアカタタメカマコミカテッカでしたねエゴティアクラ OK いたへいどうせおめでとうございますスペシャルケーキがかなくてマフィカスコレバーそれでどうせやばいしたピンもこれマスコアですよMan, pick it up, go out. Okay. Hey, man, the first sort of conflict, man, the legend guy said, it's a blues conflict, I'm not going to get out of it. The room was about, yeah, yeah, man, yeah, yeah, man. Yeah, yeah, man, I'm good. You're a pastor, son. You're a pastor? Yeah, yeah.Ja, hyvät naiset, hyvät ystäväni, tuomme yli 30 vuoden takaa. Yli 30 vuoden takaa. Meillä oli silloin bändi täällä Lahdessa nimeltä Chicago Orgot ja Hesu oli taas takoranaansa. Ja meillä oli vähän se pientä jami hommaa tuolla Nuutin alakerrassa joskus 70 vuoden puolesta välissä. Ja tässä vedetään taas. Hyvät naiset, mitä sä voit? Heikki! Silmanoja! Täytyy sanoa, että Pepe Arki ei ole vaihtunut yhtään. Pepe Arki! Ja hyvät naiset ja herrat, suuret aplodit, Jyrki Gustafsson! Legenda. Era o Raikkonen. Era o Raikkonen, Mr. Blues. You know that I love you.